No nyt olikin sitten oikein ilon päivä. Osatilaus tuli ja pääsis sitten niputtamaan. Siinä se oikeastaan olisi koko läjä, mitä tähän mini on tulossa, niin tilasin samalla noita tuohon käyttöautoon kierroksen suodattimia ja vähän tukivartta, niin teen niistä sitten vielä varmaan oman videonsa, mutta siellä sitä olisi taakse jarrulevyä ja vetarin suojakumia ja venttiilikopan tiivistettä, kytkintä, suodatinta, ilman suodatinta, hyttiin suodatinta, jarrupalaa. Vetarin suojakumit on tuossa toiset ja iridium tulpat ja kytkin akselille tiivistettä ja kampiakselin tiiviste ja öljyn suodatinta ja jarruletkua. Vähän puslaa tonne takakallistuksen vakaajalle ja kiinnike tuolle laatikolle, takakiinnike ja sitten vetari tonne apukuskin puolelle, että siinä oli kannatinlaakeri oli mennyt, mutta mä en löytänyt niitä niin omana varaosanaan, niin piti tilata koko vetari sitten, niin siinä se nyt sitten olisi. Eihän siinä sitten kun osaat autoon kiinni. No niin, hommahan alkoi sillä, että tämä ekana vaihdetaan tää kampiakselin päätytiiviste tänne, niin tätä vanhaa lähdin irrottamaan, niin tuommoisella tekniikalla, että poras ekana reijän tuohon vanhaa Stefaa ja sitten peltiruuvia perään ja pihillä sitten vetää, niin saa näppärästi poistuu vanha. Ainakin tuo lähti liikkumaan jo hyvin, niin katsotaan saanko vielä loppuun tosta. Pikkasen jo sitä avitin tuosta. No sehän tuli. Joo. Sitten uutta perää. Katsotaan miten saadaan se suoraan. Joo, nyt olisi tuo Stefa siellä poterossaa. Se tämmöisellä puupalikalla tosiaan hakkasin ja sitten tällä tönärin tällä selällä katoin tänne, että se vanha Stefa oli tässä niin kuin samassa pinnassa tämä lohkon kanssa, niin tän sitten siihen samaan kohtaan ajattelin asentaa, niin katoin sitten tällä ympäriinsä tällä tönärillä samalla kun sitä löi sisään, että se menisi suoraan, että se olisi joka paikassa tulisi silleen, että se olisi tässä lohkon tasalla, niin sitten se on ainakin suorassa, niin pitäisi ehkä tiivistääkin. Siinä ollaan nyt vaiheessa. 58 pinnaa tehty, niin sieltä sitä rakentuu. Ei ole sorvia, mutta on tulostin, niin sehän on melkein sama, paitsi eri. Täällä on taas sliceri-näkymä. Jos ei ole 3D-tulostushommia tehnyt, niin näytetään tästäkin pieni pätkä. Eli tossa on tuo valmis tuote ja siinä on se tulostuspöytä näkyy. Ja täällä tehdään nuo asetukset tolle tulostimelle ja tallennetaan sitten muistikortille ja viedään sitten tuohon tulostimelle. Ja täältä voi sitten katsoa tätä niinku, tää on niinku se tulostimen se niinku tavallaan reititys, että mitenkä se tulee toi suutin tuolla niinku kulkemaan. Ja täältä pystytään niin nämä kerrokset kerroskerrokselta katsoa, että paljonko siellä on noita, tai siis että mitenkä se, miltä mikäkin kerros näyttää, että tässä on niinku 500 kerrosta nyt ja tää on niinku valmis kappale ja sitten kun tätä lähdetään vetämään alaspäin, niin näkee sitten, että minkälainen se sisäpuoli siinä on. Laitoin nyt, tää ei tarvii olla täyttä tavaraa tää palikka, että se riittää ihan tommonen 10% täyttö tuolta sisältä, niin tommoista reittiä se menee sitten se tulostin se.
Ja sitten meillä on siinä valmis kappale sitten. Joo, mä tuossa tulostin tän keskitystapin tuossa 3D-tulostimella ja tähän tulisi sitten täältä asetelman lävite poori läpi ja sitten tää tulee sitten tää pää vielä tonne niin kampiakselin päähän, niin sillä saa sen keskityksen sitten. Siellä olisi nyt kytkin kokonaisuudessaan paikallaan, että sen tappi on tuossa kiinni vielä, niin tässä on vähän huono tää kampiakselissa on hyvin lyhyt se ohjaus, niin se oli vähän hankalaa saada tuo suoraan, että se täytyy pikkusen tai useamman kerran sitä linjata, kun se oli vähän hankala, mutta nyt sen siinä mielestäni on ihan hyvin. Ja sitten kiristellään vielä tuo ympäriinsä nämä kaikki ja siinä sitten voisi alkaa laatikkoa sovittaa perään. Vaihdetaan tää Stefa kautta ohjain holkki tästä seuraavaksi. Tää kannattaa vaihtaa tässä, kun se irti on, niin samalla tämäkin. Tässä tapauksessa oli mennyt tuo haarukka. Se oli revennyt hitsauksistaan tuolta, niin se joutui korjaushitsauksen tekemään. Niin sekin varmasti tässä vaikutti siihen kytkimen toimintaan. Niin se tuli tuossa nyt samalla laitettua kuntoon. Katsotaan miten tuo lähtee. Sehän lähtee noin. Joo, ja sitten uutta osaa pesää. Tuossa nuo laatikon ja moottorin väliset pultit kaikki kiinni, niin muistelin, että se olisi ollut seuraavana sitten tämä niin vaihteiston kannake, mikä tulee sitten tähän runkoon kiinni, eli eteenpäin tää on. Näin tulisi tämä sitten tuonne, muistaakseni. Se olisi mun mielestä tunkkausta vaille. Sais sen tuonne kannakkeeseen. Tilaan. Sitä olisi ohjattava.
olisikin jännittävä osuus pudottaa nyt sitten alas tunkkia ja katsoa, tuleeko moottori mukaan. Jaha. Seuraavana tässä olisikin vuorossa sitten tää vetarien suojakumin vaihto. Tää on nyt tonne kuskin puolelle on tää vanha vetari ja tässä oli nää kumit oli jo revennyt. Tuolta näkyy ja tääkin nyt on viittavaille valmis tää toinenkin pää, tää pyörän puoli. Niin nämä vaihan pelkät kumit nyt näihin ja apukuskin puolelle tulee siis sitten se koko pötkö uutta. Siihen ei tarvitse tämmösiä operaatioita tehdä.
nyt tässä on seuraavana sitten tää Apokuskin puolen vetari ja se syy, että miksi tää mä tän edes vaihoin oli se, että tää kannatinlaakeri, mikä täällä on, niin se oli väliä tuossa vanhassa ja sitä mä en löytänyt erillisenä osana. Niin tää sitten piti vaihtaa koko puikko. Ja eikä siinä lähdetään koittaa. Vähän tää painaakin jo tuonne ronkkia. Laitoin tuohon vanha vaihelaatikon niin takakannakkeen, mikä tulee tonne alas, niin laitoin sen tähän viilapenkkiin, niin hän tässä demonstroi, että tätä vanhaa puslaa, että tämä on ilmeisesti jonkinnäköinen tyyppivika näissä mineissä, että se menee tuo taaempi kannake pusla, että se kuluttaa sitä, kun se väännättää moottoria ja muuta, niin tossa näkee, että kuinka tääkin on kyllä ehtoo puolella. Toiseen suuntaan ei ole niin pahan näköinen, mutta tälleen se varmaan väännättää sitä, niin se on tuolta noin alkaa halkeamaan ja repeämään tuolta niin puslarungosta tuo kumi. Niin tää mulla on tuohon onneksi uusi. Tää ei ole niin pahan näköinen tää. No tää ei ole kyllä väliä oloinen ollenkaan tai jämäkän tuntunen. Tää pienempi, niin mulla on uusi osa on tuohon, niin ei tän silleen sinänsä jäykkyydessä ihan hirveästi edes tunnu poikkeava. Mutta kaipa se sitten ääritilanteessa jotakin vähän vaikuttaa. Laitoin nuo seuraavaksi noin vaihteensiirtäjän vaijerit. Elikkä nämä kaksi paikalleen. Ja sinne alle tuli semmonen kannake, isohko kannake, niin sen laitoin tietysti ensin. Ja sitten ajattelin, että jos laittaisin vaikka seuraavaksi nuo vaihteistoöljyt, niin siihen semmonen pieni kikkakolmonen. Mä tein nyt nämä esiviritelmät. Tässä on nyt silleen, että porasin reijän tähän purkkiin. Sitten vedin tän letkun pohjalle asti ja sitten tein vähän teipistä pienen tiivistyksen tuohon. Ja tätä on joku metrinen pätkä tai jotain.
Katsotaan miten käy. Ja tuolla näkyy se täyttöproppu, mihin mä täyttöaukko, mihin mä veitän. Kyllä se tyhjäksi tuli. Yllättävän paljon painetta piti vaan uskaltaa laittaa sinne. No niin, nyt tässä olisi päivä vaihtunut sitten viime videon. Ja nyt on itse asiassa tällä hetkellä juuri vappukruisingissa käyty ja uudella innolla, uudella tarmolla näiden paskojen pariin. Ja mä tuossa jo kasailin näitä lähinnä näitä alustaan liittyviä tukivarret, kaikki tommoset laitoin kiinni ja lämpösuojapeltiä tonne ja kaikkea tämmöistä pientä, mikä nyt ei oikein kuvaamisen arvosta, kun ei sitä oikein näillä meikäläisillä vehkeillä pysty järkevästi kuvaamaankaan, niin säästin teiltä sen vaivan. Ja laatikon kannakkeet, kaikki tämmöiset on kiinni. Että tässä niinku jo pikkusen kasaili jo näitä akkua ja sitten moottoriohjainboksia ja ilmaisuodatin koppaa ja kaikkea tämmöistä, että tässä ei oikeastaan olisi enää muuta kuin lisäillä ohjaustehostimen nesteet, miinusnapaa kiinni, renkaat kiinni, petarien päätypulttien kiristys. Ja sitten sillä pääsisi jo oikeastaan niinku testaamaan, että onko siellä enää ketään kotona tuolla laatikossa ja muuta. Ja silleen mä se ajattelin tehdä, että mä nyt semmosen pikku semmosen niinku varmistuksen ajattelin tässä välissä tehdä ennen kuin mä lyön ihan kaikki läjää ja sitten huomaan, että siellä onkin jotakin selkeästi pielessä ja puran kaikki uudestaan. Niin mä jätän nämä puskurit, sisälokarit ja tämmöiset jätän vielä irti. Ja eikä siinä semmonen suunnitelma ja kohtaan sitä pääsee jo käyttelemään, niin, tai kokeilemaan ainakin käyntiin. Täytelläänpä nuo ohjaustehostimen nesteet nyt. Tässä on vihreät nesteet. Ja litran verran on tuo tilavuus. Tässä mulla on itse asiassa pari näitä purkkeja. Vähän niinku varuuta, koska mulla oli pieni epäilys, että siellä olisi väärät ohjaustehostimen nesteet, mutta todennäköisesti ne onkin ihan oikeet. Mä epäilin sitä, kun se vuoti niin paljon, että siinä on laittu väärät nesteet, että se on sitten on alkanut kusettaa sen takia, kun tuolla oli vuotoa tuossa. Miten se käy? Sehän meni ykkösellä. Niin, että se on alkanut kusettaa noista klemmareista tästä täyttösäiliön, mutta mä ne kiristin ja osan vaihdoin, kun siellä oli ihan selkeästi löysälläkin niin klemmareita. Niin mä teen vaan semmosen korjauksen siihen, että siellä tuskin on väärät öljyt edes ollut. Hyvä se tietysti niin on tuo ohjaustehostimen kannalta. Kyllä paljon siellä nyt. Nyt alettaisiin olla niin jännittävässä vaiheessa, että minun mielestä ei muuta kuin akun kenkä kiinni, niin sitä pääsee kokeilemaan. Ajattelin tosiaan, että mä kokeilen sitä vaan eteen ja taakse tässä tallissa nyt. Kun täällä roikkuu kaikennäköiset johot ja systeemit, niin mä
niitä ei jaksa alkaa nippusiteillä vetele kiinni ja en halua, että ne sinne ketoutuu renkaaseen. Ja niin ajattelin, että kokeilee, lähteekö se ylipäätään käyntiin enää ja sitten löytyykö sieltä vaihteita. Ei kai siinä. Laitellaan kiinni. Jep. Mä pikkusen oven, ettei tukea heti tänne. Aika kova luotto omaan tekemiseen, ihan kun se lähtisi käyntiin. Sen verran mä sitä aiemmin kokeilin, että ton vaihteiston kiinnittämisen jälkeen niin kokeilin, että siellä niinku kytki oli, että ei nyt ihan mennyt ehkä vituiksi siltä osin, mutta katsotaan. Jotain siellä on ainakin ketuillaan. Huomasi tuosta vaihekepistä. Se on tolleen vinossa eikä sieltä löydy eteen ja taakse vaihe. Siellä ei niinku muita ole. Se varmaan on, hetkinen. Täytyy vähän funtsia. Se on varmaan noita jotain siirtejä. Näitä vaijereita täältä. Joo. Täytyypä alkaa tutkia. Ei se nyt ihan vielä lähtenyt. Purin nyt nämä akkukotelot ja moottoriohjaimet ja nää, niin luulisin, että löysin syyn, miksi ei löydä vaihteita. Niin täällä on katsotaan saanko mä näytettyä, mutta tässä on tommonen kolmijalka, mihin tää vaijeri kiinnittyy, tai tommonen kolmipiste paikka. Niin täällä on sellainen tassu täällä tän palikan alla. Se ei nyt täältä oikein näy. No nyt jotenkin täällä. Niin se minun mielestä pitäisi olla tässä välissä, että se pystyisi tätä vaihekäpälää siirtämään. Niin se on mulla todennäköisesti mennyt nyt tässä väärin. Täytyy ottaa tuo vaijeri pullauttaa tuosta pallonivelestä pois ja sitten koittaa se saada tonne väliin. Ainakin kokeilen. Joo, se oli. Löin sen läjän nyt silleen oikein ja kävin kokeilemaan nuo vaihteet, niin kyllä ne nyt siinä pelasi. Ei ollut iso homma, onneksi. Tämä nyt on ensimmäinen, mikä löytyy heti ennen kuin päästiin starttaamaan. Katsotaan mitä muuta löytyy. Nyt mä löyn uudestaan nippuja ja sitten kokeillaan. No niin, Otto 2. Yritetään nyt uudestaan käynnistystä. Ylipäätään vaihteita. Tänään mä tsekkasin, ne on. Mutta katsotaan miten käy.
sehän pelasi. Pakosarjossa oli hanskoista jäänyt kaiken näköistä rasvaa, niin se tuolla kärys, niin ei sen dramaattisempaa. Mut siellä kaikki vaihteet kokeili ja löytyi, nätisti meni päälle ja kaikilla liikkui eteen millä piti ja pakilla liikkui jopa taakse. Kyllä mä seuraavaksi uskallan niputtaa nuo loput koriosat. Jes. Eikä se ole tää päivä tässä. Kello alkaa olla aika paljon. Mutta hyvä lähteä näillä jatkamaan huomenna. No niin. Päivä on vaihtunut ja mini on yöaikana muuttunut tämmöiseksi. Siihen on tullut puskuri. En tiedä, en käsitä mitä on tapahtunut. Mutta siellä on sisällokasuojat ja siellä on kaikki. Ei vaan nokkelimat ehkä jo ymmärsi, että on tässä kasailu näitä muita osia. Ja nyt oikeastaan keula on niinku valmis ja perässä sinne täytyy laittaa ennen koeajoa vielä takakallistuksen vakaajan yhdystanko, eli koiranluut. Molemmin puolin täytyy vielä kiinnittää ja sitten mä vaihan samalla kun se kolis takaa, niin se johtui noista, nyt ainakin mitä mä epäilen, että mistä se johtui, kun ne oli ihan väljet, niin noi kallistuksen vakaajan puslat, eli millä se kiinnittyy koriin se kallistuksen vakaaja, niin mä vaihan siihen samalla ja sit se alkaisi olla koeajoa vaille. Niin ei tuhlata aikaa, vaan aletaan tekemään, niin päästään vielä tänään ajolle. Elikkäs nämä puslat siinä oli ainakin huonossa kunnossa, niin nyt siellä on uusi jo hahmollaan paikalleen ja sinne kun nuo 2 pulttia mitkä kiristelee, niin se pitäisi sillä asettua ja sitten raidetango. Eikä kun tuo kallistuksen vakaaja yhdystanko vielä kiinni, niin sitten se alkaisi olemaan. No niin, nyt olisi kaikki kasattuna, pyörät kiristettynä ja kaikki tämmöiset perusjutut. Me käyn vaihtaa vähän kampetta ja siirtelee vähän autoja ja sitten päästään testille. Kieltämättä pikkusen jännittää. Mikä se jännittää, kun ehjä auto. Ainakin sammutanko heti tähän kotipihaan. Niin ainakin tuo ohjaustehostimen vollutus loppui heti. Vitsi, tää on todella mukava ajaa nyt. Mahtavaa on tuo vaihteiston toiminta kyllä. Ja niinhän se luulisi olevankin. Jätäs sittenkin tonne vähän kytkimen käyttöön niin vähän pienemmällä teillä. Ajellut tällä, niin ihan se tuntuisi pelaavan kaikilta osin. En keksi kyllä mitään, ainakaan tuohon remonttiin liittyvää, että olisi mitään sellaista ylimääräistä ääntä tai mitään muuta semmoista. Että perikulle tuli meni vastaankin. Niin että ainakin tällä kokemuksella pitäisi ihan onnistuneena remonttina. Ja onhan tää niinku, ala jo toistaa itteeni, mutta tää on ihan älyttömän mukava ajaa tämmönen auto, et ostakaa kaikki tämmöiset. Kaikilla pitäisi olla tämmönen. Käykää kokeilemaan tällaista, jos ette ole ikinä kokeillut. On nimittäin on erittäin mukava kampi. En tiedä, vaikka ostaisin toisen.
semmonen Cooper S, semmonen remmiahettu esimerkiksi, niin se voisi olla seuraavaksi. Tuntuu, että tääkin kulkee niin herkästi tällä noin 120 hevosvoimalla, niin kuinka se lähtee sellainen remmiahettu, missä on jotain lähemmäs 200 kaakkia, niin jos jollain sellainen on, niin kertokaa, että onko se ihan tautinen peli. Tähän painaa niin kuin jotain vähän reilu 1000, jotain 1150 tai jotakin, niin ei se paljon vaadi tehoa, niin se on jo hurja laite. Ja just tää ajettavuus, tää on niin herkkä kaikille, niin kuin pienkin ratin liike, niin heti niin kuin reagoi ja silti ei kuitenkaan niin kuin vetele mihinkään. Tää on tosi mukava ajaa niin kuin tuolla maantielläkin. En mä tiedä. Huomenna ajettava vähän parempi niin otettava ihan arkiajoon. Katsotaan suoriutuuko niistä tehtävistä ja miten käyttäytyy noin muutenkin. Mutta mulla on nyt varmaan tälle videolle tämä enempää, tai valtavan pitkähän tästäkin varmaan tuli mokomasta remontista niin kuin videomuodossa, mutta jos tää nyt olisi jonkinnäköinen paketti nyt tälle videolle. Seuraavaksi ajattelin, että teen ne, tai vaihan ne loput huolto-osat, mitä tässä oli, niitä tulppaa ja kaikennäköistä suodatinta ja ihan öljynvaihtoa ja tämmöstä, niin niistä kanssa jonkinmoisen videon varmaan kuvailen. Ja sit se varmaan täytyy alkaa tätä varmaan sitten perussisäfiksiä ja niinku alkaa tutkia vähän mitä tuolle ulkokuorelle tekisi noin muut niinku myllytystä ja kaikkea tämmöstä, niin niistä sitten videota jonkinlaista varmaan ajattelin tehdä. Mutta ei kai tässä. Mä ajan isomman tien kautta vielä tuossa pois. Ja kiitoksia jos katsoit tänne asti videon, niin pistä tykkäystä jos oli semmonen niinku viihdyttävä tai ylipäätään, että jaksoit kahtoo, ja jos oli älytöntä sähellystä, niin vinkkaahan kaverillekin ja naurakaa porukalla sitten, että miten se sähläs.